Elikkä mä oon nyt koulussa ja Rita on täällä. Ja Saku on tossa ja Saku sä tulossa omalle kanavalle. Niin. Elikkä kaikki sekoilee täällä, koska meillä on nyt kännykkä. Ja Rita! Tämmösiä on meidän tiedot. Niin, tossa on Aaro. Joo. Mikä se on Riiokka? Se on meidän jännä kanava. Niin. Oma kanava forever. Ois voinut pölyä Lotan selfiekipi. Joo, just niin. Niin. Ei kannata. Joo, elikkä... Me loppuu välkkämään, missä päästä. Kannattaisiko mennä? Ja Joonas hakkaa mua täällä. Aha. Mennään me liikkeelle. Rita! Tää kun mä kuvaan sua koko ajan. Kauan sä teet? Häh? Joo, eli kaikki vaan sekoilee täällä, koska meidän välitunti loppuu kohta. Ja Jenna kuvasi just maideita. Ja ihan sama kellot soi, mutta voi voi. Ei mene kukaan. Hei Saku! Nyt sua näkyy. Äkkiä luokkaan ennen kuin Lasse tulee! Se puhelin pois.